No niin, morjesta on kaikille, se on sitten Teppo täällä taas jälleen kerran uuden videon parissa ja jälleen kerran MM-kisavideon parissa. Tässä videossa pelinä on Ranska-Belgia, ensimmäinen välierä. Ottelu on St. Petersburg stadionilla, eikä lähdetä katsoa miten ottelussa käy. No niin, täällä ollaan Venäjällä. Ranska vastaan Belgia ottelun parissa St. Petersburg stadionilla. Joukkueet saavuvat tuomareiden johtamina. Seuraavaksi molempien maiden kansallishymnit ja katsotaan sitten aloittavat kokoonpanot. Ja tässä tulee Ranskan aloittava kokoonpano. Maalissa aloittaa Hugo Lloris. Puolustus oikealta vasemmalle Pavard, Varane, Umtiti ja Hernandez. Puolustajana keskentänä aloittaa Kante, oikeana keskentänä Pogba, vasempana keskentänä Matuidi, hyökkäänä keskentänä Griezmann ja kärjessä Mbappé ja Giroud. Ja tässä tulee Belgian aloittava kokoonpano. Maalissa aloittaa Courtois. Puolustus kolmikko oikealta vasemmalle Alderweireld, Kompany ja Vertonghen. Keskikenttä oikealta vasemmalle Meunier, De Bruyne, Fellaini ja Sadli. Ja hyökkäjänä keskikenttänä Mertens ja Hazard. Ja kärjessä aloittaa Lukaku. Ja näin. Ranskan johdolla ottelu lähtee käyntiin. Mbappé, Griezmann, Giroud yrittää syötä Hernandezin läpi. Hernandezin paikka, mutta Courtois jalkatorjunnalla. Vähän mennä siinä, nimet mennä sekaisin ennen tuota tilannetta, mutta sitten Hernandez pääsee paikkaan ja veto, mutta Courtois torjuu jalalla. Lähdettää taas vastahyökkäyksen käyntiin. Lukaku syöttää Hazardin läpi, vähän pääsee ranskalaispelaajan väliin, mutta ei kunnolla. Sitten on Hazardin paikka, mutta Hugo Lloris torjuu ja Chadli! 1-0, Belgia johtaa. Chadlin maalilla 10 minuutilla mennään. Ensin hyvä paikka Hazardilla, mutta Courtois torjuu hyvin. Sitten pallo putoaa Chadlille lähes tyhjään maaliin. Ja riparit Chadli pistää sisään varmasti. Siitä niin ei enää ehdi Lloris tuohon. Ja aivan maalin kattoon Chadli vielä viimeistelee tuon volleyn. Sille ei enää voi mitään tuossa vaiheessa. Belgia 1-0 johtoon, kun vain 10 minuuttia pelattuna Chadli maalintekijänä. Giroud. Kompany vastassa. Giroud pitää palloa hyvin. Keskittää sitten boksireunalle. Matuidi vetää, mutta Courtois venyttyy tuohon helposti. Hyvä torjunta Courtoiselta vielä siinä. 42 minuutilla Ranskalla paikka tasoittaa ottelu. Hyvin pystyy vielä syöttämään Mbappelle. Mutta Belgia katkoo ja samalla tuomari mieltää pilliin. Ensimmäinen puoliaika pelattuna Ranskan ja Belgian välillä. Belgia 1-0 johdossa ensimmäisen puoliajan jälkeen Sadlin maalilla. Palataan toisella puoliajalla ja nähdään miten ottelu jatkuu. Ja näin, toinen puolelta lähtee käyntiin Belgian johdolla. Belgia johtaa 1-0 Chadlin maalilla. Mertens oikea laitaan Meunierille. Meunier pääsee hyvin irti vastassa Hernandez, joka ei yllä tuohon sitten Carrascolle takatolpalle. Mutta Carrascon veto on hyvin heikko, joutuu siihen liukumaan tuolla tavalla. Sivuraja heitty Ranskalle hyvästä paikkaa, samalla Ranska lisää hyökkäysvoimaa Tolisso Pavardin tilalle. Näyttää, että kolmen puolustajalla taktiikalla nyt sitten menee Ranska, kun Pogban puskupaikka Courtois torjuu. Mertens pallossa. Vastahyökkäyspaikka Batshuayille. Batshuayi kuitenkin nyt siellä tuoreilla jaloilla ei saa palloa kunnolla. Sitten huono syöttö Pogballe suoraan. Seuraa heitto vielä Ranskalle. Siinä puolustajien edessä. Kun Fekirin paikka. Fekir, mutta keskelle Courtoiselta. Ja Courtois helposti pallo käsiin. Ei ole mikään kiire Courtoiselta ja pitkällä avaa tietenkin. Sitten Witzelin veto. Lopulta menee ranskalaispelään kautta yli ja siitä kulmapotku vielä. Tästä pitää päästä Ranskan nopeaa hyökkäämään. De Bruyne palloboksin, Griezmannin pusku. Yrittää saada vielä vastahyökkäystä. Aikaan on heikko ja pallo pysyy Belgialla hyökkäyspäässä. De Bruyne. Tuleeko vielä De Bruynelle maali tähän? De Bruyne! Mutta veto ohi maalista. Sillä ei ole mitään väliä Belgian suhteen. Belgia voittaa 1-0. Belgia meidän MM-kisoissa meni siis finaaliin ja Ranska pronssipeliin.
saapa nähdä, miten oikeassa elämässä käy. Tässä oli tämä video, edelleenkään sitä kaavaketta en saa tähän loppuun, koska mä yritän saada sen nyt niinku finaaliin ja pronssipeliin ainakin. En tiedä saanko seuraavaankaan peliin, joka on se Englannin ja Venäjän tai Kroatian välillä, koska en ole vielä, kun kuvaan tätä, niin sitä peliä ei ole vielä pelattu sitä Venäjän ja Kroatian välistä. Mutta tässä oli tämä video. Kiitos, kun katsoitte videon. Pistäkää videolle tykkäystä, pistäkää alas kommenttia. Jättäkää kanavalle tilaus. Meikäläinen oli Tipa. Ja se on ensi videoon. Heipä, hei!